Halo. Ai. Noniin. Anna mennä nyt. Kaada se. Noin. Hyvä Aimel. Ja Bopel. Vaikka sä et kyllä tee paljon mitään, Bopel. Oi, ei liikaa tonne. Jos tulee taas Venusaur, saadaan turpaa vielä. Oi, Bopel sai leveli. Aimel, kuplahyökkäys. Bujaa! Hyvä tyttö, poika. Sä oot poika, mut mä sanon sua tytöksi, koska sä näytät tytöltä. Täällä on ehkä jotain. Jaha! Potioni. Semmosia tarvii kyllä aina. Sit muistu mieleen varmaan hyvä, että mä me ostaa vähän lisää noita pokepalloja. Mikäs hippikoti tää on? Parempi pysy poissa. Terve! Pokepalloja pöytään, kiitos. Otetaan niitä nyt tommonen 7 kappaletta. Niin. Route 2. Eli täältä mä saan taas napata uuden Pokemonin. Toivotaan, että jotain hyvää. Niin. Pineko. Okei. Bopel, älä tapa sitä. No. Nyt ei tuu ainakaan käymään. Sitten siellä alkaa. Katnos. Viridian metsä. Ei kundi, mitä sä teet? Hyönteis-Pokemon, no niitä mulla riittää. Mä menen tänne ja... Yritetään tästä. Tästä mä saan taas napata jonkun. Sableye. Level 5. Pokepallo matkaan! Ja toistamiseen Pokepallo matkaan! Noniin, nyt näyttää ei. 3. kerta toden sanoo. Hei, älä! Noniin, Bopel. Oh. Unohtakaa tuo Jäskinen. Ei mä oon kohta käyttänyt ne kaikki, jotka mä just ostin.
Älä feinttaa, älä feinttaa, älä feinttaa. Älä. Noniin. Jäänyt hei kiinni. No. Vihdoin. Mä en käyttänyt 5 pokepalloa ihan turhaan. D:llä alkava nimi. Dude. Dude ainakin. Sitten hiilaamaan. YKK mennään hiilaamaan.